vaan sinne seuraavaan laitaan. Ja sieltä taittaa mulle. Ja ylitte seuraavaankin laitaan vaan. Ja sulla heti siitä sitten 90. Menee. Ota siitä. Mene täältä takaa vaan. Joo. Joo, ja sitten menee sulle sinne laitahan. Yli. Joo, ja mulle tänne näin. Joo, ja siitä suoraan. Joo. Joo, ja sitten menee vähän etuvinoa tässä, niin kohta puoliin pikkusen etuvinoa mulle. Tonne noin, tuolta noin. Sinne niin laita, tonne mun laita. Ai sun laita? Joo, aina minä vaan tästä. Tästä nyt näkee, että onko siellä mitään. Joo, me sieltä. Ja sitten tulee 90 sulle, niin siitä sitten sulle. Ei oo mitään siellä. Ei. Ei oo, sulle vaan. Mulle tästä. Siitä. Vai tuo? Siitä ne. Se. Sitten täältä kiertää sieltä perältä mulla. Joo, ja ylitte menee tuosta jostain. Ylitte ja mulla. Joo, ja sitten sun tästä näin mulla. Joo, siitä suoraan. Joo, ja mulle päin vaan tästä ysiä. Alko jo tosta. Ja siitä vaan suoraan mennä. Joo, ja sitten sulle päin lähtee etuvinoa. Joo, siitä ylitte. Jep. Joo, ja sitten jatkuu niin nelosesta. Et siitä sulle pitäis päästä. No se on. Ootas nyt, ei kun se oli tosta jo. Ei kun tuolta tuo. Siitä niin, suoraan. Ja mulle päin täältä. Joo, ja ylitte. Joo, menee koko ajan tätä suoraan vaan. Suoraan vaan tätä näin. Joo, joo. Ja sitten taittaa sulle päin. Sieltä niin, tonne noin. Joo, ja sieltä taittaa pyöreitä mulle. Joo, pyöreästi koko ajan ylitte kaikista. Ylitte kaikista siitä, niin sinne sun laitaas. Joo, joo, joo. Ja sitten pientä sulle sitten siitä. Joo, se oli, joo, tästä suoraan. Suoraan vaan, suoraan. Suoraan. Sitten mulle etuvinoo pientä. Tästä etuvinoo tonne ylitte vetävää vaan. Siihen ja sitä suoraan. Joo, siitä suoraan sulle päin. Sulle päin edelleen ja sitten heti ekasta mulle. Tästä mulle. Joo, ja sitten sulle päin. Tästä ne suoraan. Ja tuonne noin etuvinu. Täältä pikkuusta mulle pyörii. Tosi tiukkaa mulle pyörii. Elikkä tästä näin ympäri tänne mulle. 12. Joo, monen risteykseen. Toisesta... Ei kun sinne niin, sori. Sinne niin, suoraan. Tonne noin. Joo. Ja sitten sulle, odota, rauha. Jälkimmäinen sulle. Siitä. Noi sinne isohon risteykseen ja sieltä lähtee mulle vähän etuvinoa. Iso risteys ja mulle etuvinoa. Vähän loivempi. Elikkä, onko se nyt sitten niin tästä varmahan? Tän. Niin, ota se. Siitä suoraan vaan. Suoraan päätyy. Vähän tuolla ottaa mulle etuvinoa. Joo. Ei oo varmaan tämä. Joo, sulle. Ja sitten siitä. Ei ollutkaan joo. Otapa siitä. Tässä oli jossain kyltit näkö. Siinä sul. Kato peilistä. Nolla nolla. Joo. Sitten niin pyörähdät niin tästä tänne mulle vaikka. Nolla nolla. Joo. Ja tonne mulle päin. Tästä. Vai. Ja 16 kyllä siinä. Joo, suora vaan. Ja tästä sulle siitä. Tää. Se, joo. No. Sitten täällä pitäis päästä joku lenkki, niin mun puolta ajamaan täällä perällä. Joo, ota. Joo, aja vaan näin päin, vittu. No. Ja menee tonne mulle 90 tänne näin. Jep, ja sitten sulle päin pyöriä. 1, 2, 2 ylitte, 3 ylitte ja mulle 90. Tästä oikealle 90. Se, just ihan näin. Sitten parista ylitte ja sulle, seuraa jälkiä siitä. Tämä. Joo, suoraan. Menee aika pitkälle. Siitä niin keskustan ohitte. Sitten tuloo 2 ylitte ja sulle 3. 1, 2 ja 3 sulle siitä. Tämä.
Jep, ja heti melkein mulle. Että ne, niin... Joo, se justiin se voimempi. Sitten sulle pitää päästä sinne perälle johonkin tonne mutkalle. Sinne. Ja sitten mulle päin. Joo, tiukkaa tänne. Sitten tullaan risteyksen. Risteyksestä niin sulle 90. Tässä on 90 sulle. Elikkä sinne vähän sulle se. Jep, se siitä. Joo. Sieltä aivan perältä mulle pyörii. Täältä näin. Joo, ja mikäs? 4-4. 4-4, yhden ylittäjä sulle seuraavasti. Joo, ja mulle päin etuvinoa. Siitä vaan perälle. Ja sieltä mulle liukkaa tuolta perältä. Joo. Sitten lähtee sulle etuvinoa ekasta. Siitä. Joo. Sitten vähän menee tuolta noin. Seuraa vähän jälkeä, näkyy tossa tummaa. Sulle siitä etuvinoa. Se. Ja sitten heti sulle. Siitä. Tässä ja mulle 90. Joo. Joo, joo. Ja pitkälle menee tonne kauaksi. Kauaksi pitkälle. Joo, ja sieltä sulle sitten pyörii koko ajan. Joo. Sitten taas siihen keskelle. 17. 17 keskelle. Ja keskeltä mulle vähän takavino, semmonen loivempi takavino. No vielä, mitä? Olisiko se tämä? Tämä tästä näin mulle. Tämä. Joo, tämä näin. Ja tää mun puolemman. Suoraan. Ja perälle kauaks menee. Ja sulle tietää vähän semmoista. Joo. Sitten ekasta mulle. Joo, ekasta mulle. Tästä. Sitten menee vähän matkaa. Ja sitten menee vähän etuvino mulle tästä seurat jälkeen. Joo, justiin näin. Ja sitten sulle taittaa koko ajan. Ja sitten menee mulle jostain tästä näin. Joo, ja sitten sulle yhden ylitte. Yhden yli ja sulle. Vaihtopiste seuraavassa 16. Menee mulle päin. 90. Tästä. Muutaman, joo, suoraan ja muutaman ylittää. Tossa nyt yksi meni ylittää, 2, 3, neljännestä sulle. Siitä sulle ja... Tää. Varmaan se. Ja keskelle. Keskeltä niin vähän etupinoa sulle. Elikkä otas nyt tuosta tuloa, niin sinne niin mistä ne tuloa. Ai vastahan vai tuo? No sinne se. Otas se vaikka. No se on, joo, siitä niin ja sitten sulle tästä jo. Joo. Siitä. Sitten heti sulle, niin tossa on joku pussi, niin sulle siitä. Tämä näin. Mulle. Joo, ja ota se tota, ota tästä näin tänne mulle. Vittu, joo, ei siinä näy mitään. Niin sulle päin vaan menee, jatkuu. 17. Sitten sulle keskelle seuraavasta. Joo, siitä suoraan. Ja ylitte tästä ja mulle jostain tästä, niin ne jälkeen pitkin tästä seuraavaa mulle. Joo, tästä näin. Väärä kohta taas. Ajat tää väärinpäin tämä rinta. Joo. Juu. 90. Joo, anna mennä vaan suoraan. Mä pistän tuon tuolta vaan. Keskelle. Joo. Keskeltä niin sitten vaan etupinoa tonne noin. Joo, se voisi olla, että se on näin. 7-7. 7-7. Joo, sitten menee suoraan siitä. Joo, justiin näin. Suoraan siitä. Ja sulle seuraava 90. Se ja pitkälle kaarruun. Sieltä kaartaa mulle päin. Yhden ylitte menee. Mulle. Ja yhden ylitte. Joo, justiin näin. Sitten kaikkien ylitte. Ja vähän sulle etuvinoa. Joo, ja sitten menee sulle etuvinon jälkeen. Se pussi siitä se. Joo, ja mulle päin ja heti sulle seuraava. Ja edelleen sulle. Joo, vielä vaan sulle kaartaa siitä, niin. Joo, ja sitten menee mulle päin tästä ja pitkälle siitä se sun puolemmaan. Yhden ylittäjä sulle 90 se. Jep, ja mulle päin. Joo, ylitte, toisenkin ylitte ja sulle kaartaa koko ajan.
Joo. Ja sitten mulle toisesta. Tämä näin. Joo, ja siitä niin mulle pyörii koko ajan. 1, 2, 3, 4 sulle. 2, 3. Kun tää on 4. Ei, seuraava. Ja siitä sulle. Joo, ja sinne niin pitkälle. Ja kaartaa mulle päin koko ajan. Tulee johonkin risteyshässäkkään. Mulle koko ajan kaartaa. Ja risteyshässäkkään sulle päin. Elikkä tossa mettän laidasta, niin sulle heti siitä. Se. Ja sitä reunaa pitkin. Joo, ja täältä pyörii sulle ekasta. Siitä. Ja sulle pyörii täydet ympyrät sinne niin. Ja sitten pyörii takaisin päikki sinne. Ja sitten mennään sinne taakse. 2, 2. Joo. Täältä takaa menee sun puolin maasta. Joo, ja sitten jatkuu niin sitä suoraan koko ajan. Vai oliko tonne? Joo, eiku tämä näin. Mulle tästä. Joo, ja sitten mennään vaan vielä. Ja sulle 90 kun seuraavaan. Seuraava. Joo, seuraava siitä. C88. Suoraan sitten siitä. Sulle siitä. Ja sulle ekahan siitä. Ylitte vaan siitä kaikkien. Sitten ottaa mulle tässä jossain, niin mulle päin 90. Tää pikkuunen tästä. Ja sulle päin pyörien. Vielä siitä vaan jatkaa. Sitten mennään tämän ylitte seuraavan mulle. Siitä. Joo, ja sitten mennään etuvinoon mulle monessa risteyksessä vielä vaan. Onko se tässä nyt sitten näitten jälkeen? Otta täältä seuraava mulle. Joo, hetkinen, joo. Me vaan tästä näin. 27 oli tossa. Oliko? Oli. Me mulle tänne. Tästä. 27. Ja sulle päin siitä. 1, 2, 3. 4. mulle. Elikkä tää on nyt ensimmäinen. Toinen, kolmas, vai onko tosta jo? No ei näy mitään, anna seuraava mulle. Ja heti sulle 90. Siitä. Ja mulle pitäisi päästä tästä joku rinki, mutta ei, oota hetki. Me vaan suoraan, ei näkynyt mitään kerran. Ja mulle etuvinoa tuolta seuraavasta jostain. Ja no joo, siitä sulle taittain. Tää pitempi. Joku oli se, mutta sitten mulle tästä. Tänne. No. Ja siitä suoraan. 90 näin ja kaartaa sulle päin. Ja sitten kaarruksen jälkeen mulle tänne näin. Joo, ja sitten seuraavaa sulle. Siitä sulle. Seuraavaa sulle. Siitä 90. Joo, ja päätyy. Taittaa vähän ennen sulle päin. Ja heti sitten mulle tuosta ekasta. Tällaista. Joo, tästä mulle. Suoraan. Tuolta päädystä niin mulle etuvinoa kaikkien ylitte vaan. Tästä mulle etuvinoa seuraava. Joo, ja siitä ylitte. Ja sulle päin sieltä laitaa. Joo. Ja tolpan jälkeen niin sulle päin vähän tämmönen koukkaus. Joo, no siitä niin vittu. Sulle sinne 90. Jep. Päätyhy. Ja sieltä mulle päin. No ja sitten täältä niin mulle 90 muutaman ylitte, kahden ylitte, kolmaten mulle. 1, 2 ja 3 mulle. Siitä. Joo, ja sieltä suoraan. Päätyy ja siellä tiukkenee mulle. On sinne tolpalle ja sieltä mulle päin sitten tiukkenee koko ajan. Joo, justiin näin. Sitten menee ekahan sulle. Ja heti sulle perähän. Heti sulle perähän siitä. Sitten sieltä kaartaa. Ja ekahan sulle. Jaa, no joo, se on siitä sulle, joo. Sitten mulle päin ylitte. Tosta ylitte tänne mulle. Yhden ylitte ja sulle. Siitä 90. Se on 5-7 ja tästä sulle jälkeen. Siitä 90. 5-7. Ota hetken. 5-7.
menee pitkälle sinne, niin se taittaa mulle ja risteyksessä vaihtopiste. Jatkat ylitte siitä vaan yli ja taittaa sulle tuolla noin. Joo, siitä taittaa ja kirraa vähän sulle. Sitten menee yhden yli toiseen mulle takavinoon. Tästä. Joo, ja sitten ylitte kaikkien kaarruksella. Joo, ja sieltä taittaa sulle tai koko ajan. Joo, lisää sulle. Suoristuu sulle suoraan vaan siitä niin, että sulle tiukkaa tosta. Sieltä päädyltä. Ja heti kun se taittaa, niin parin ylittää mulle etuvinon jälkeen. Jep. No ja sitten mennään muutaman ylittäjä mulle etu 90. Ei oo vielä tämä seuraava. Tuo Rinkulan jälkeen vasta. Ja tästä mulle. Joo. Yhden ylittäjäs toiseen sulle. Siitä sulle. Se. Joo ja mulle päin tästä. Tänne. Ja kaarrukselle ja sulle päin kaartain. Joo, ja sitten suoraan vaan siitä niin sinne perähän suoraan vielä. Joo, vielä vaan. Ja sitten mulle päin taittaa tästä tiukkaa ja menee tänne mulle niinku koko ajan pyöreitä tiukkaa. Siitä niin. Ja tänne näin. Ja sitten toiseen päätyy kaarrukselle ja sulle päin. Kaartain. Joo, kaartain sulle koko ajan tiukkaneen. Tätä loivempaa niinku. Joo, sieltä niin. Joo, ja mennähän ylittää. Tää taittaa tuolla päin, niin vähän mulle päin. Mennähän niinku laitahan ja sitten sulle. Menee kaikkien ylittää tästä. Ja tänne mulle ja sitten heti sulle. Tämä jälkimmäinen, mä sanoisin. Vai eikö hetkinen, se oli toi toinen. Siitä niin, joo. Joo, ja sitten heti mulle, ei sulle päin, 90. Se on tuo. Joo, ja sitten tota niin, no tos nyt sinne niin sulle. Lähtee mulle suoraan. Joo, justinkin näin. Ei, ootas nyt, ota uusiksi, me vaan tonne noin. Me. Äkki. Ja siitä uusiksi vaan sinne, sulle etuvinohan siitä. Ei, vai takavino, kun se on. Mene siitä. Joo. Joo, ja tänne näin. Sitten sulle siitä. Se. Joo, ja tänne mulle päin. Joo, justiin näin. Ja sitten sulle siitä. Se. Joo, ja sitten suoraan. Joo, ja päätyhyn asti. Joo, justiin näin. Päätyhyn asti siitä sulle. Joo, sitten suoraan. Ja mulle etuvinoa. Etuvinoa tänne. Onks nyt, menikö näin? Ei mene aivan laita, eli se on sinne seuraava. Ja tänne mulle päin tästä. No, siitä suoraan. Täällä se taittaa mulle päin, joo. Kohti latoa. Ja mun puolelta. Sitten lähtee neli sulle. Vits. Joo, neli vits. Ja sulle sinne ladolle päin. Vähän siitä etuvinoon näin. Ja sitten ladon ohitte. Koko ajan kaartaa sinne sulle päin ja otas nyt siitä jälkeen sinne. Se. Siitä. Sitten heti mulle. Tästä. Ei oo mitään. Sitten menee varmaan sulle siitä. No. Sinne pyörii koko ajan sitä niin. Ja vielä. Vaan meet sinne niin edelleen. Vieläkin. Ja jostain nyt pitäis päästä sulle päin. Mikä toi on? 91. Eikö? Tossa oikealla. 91, joo. Joo, ja sitten tää. 06. No. Ja sitten sulle heti siitä. Joo, mun puolta justiin näin. Ja sitten menee sulle tuolta jostain, joo, sieltä sulle. Siitä enemmän sinne, niin. Jep, justiin se. Noin. Sitä pitki. Suoraan. Ja mulle päin taittaa. Edelleen mulle koko ajan. Mulle. Joo, ja mutkittele ja sitten sulle päin. Siitä sulle tiukkaa. Jep. No, sulle päin edelleen siitä. Joo, ja
sitten mennään siihen samaan risteykseen 0-0. Samaan risteykseen kuin äsken. Ja siitä lähdetään mulle etuvino vielä suoraan. Tää seuraa mulle etuvinohon tästä. Sitten menee yhden ylittäjä sulle päin. Sieltä. Ja tuosta ojan ylittä mulle tänne taakse. Ja ihan taakse vaan tänne heti. Siitä ja tätä mun puolta. Jep, suoraan siitä niin. Sitten sulle siitä. Se. Joo, justi näin ja sinne suoraan. Seuraava sulle. Heti. Joo, siitä varmaan. Joo, yhden ylittäjä sulle sinne perällä. Joo, ja sulle päin siitä. Joo, justi. Sitten ylitte. Joo, ylitte yhden ja suoraan vaan. Seuraava mulle. Seuraava mulle ysi. Tai vähän etuvino tästä. Siitä suoraan. Ja pyörii koko ajan mulle päin. Me mennään reunahan. Aivan reunahan sitten täällä jossain lopussa. Ylitte yhden. Joo joo joo. Tänne mulle. Jep. Siitä suoraan. Yhden ylitte. Toinen jää mulle ja kolmanteen sulle. Elikkä yksi, kaksi ja tosta seuraavasta sulle. Siitä. Se. Ja sitten mulle. Ja heti sitten sulle tuosta seuraavasta perään. Etuvino. Ja siitä etuvino sulle. Vaihtopisteet. Lähtee mulle 90 seuraavassa. Mikä? 20. Ihan kohta niin etupisto on mulle. Lepaa vielä sinne. Tämän ohitte heti mulle seuraava etupisto. Tästä. Joo. Joo, ja sitten tänne mulle päin uudestaan. Siitä suoraan. Ja nyt tänne oikealle taas varmaan vastaan tuli jota. Ja heti mulle tästä joku koukku tänne näin. Täältä näin tiukka. Ja siitä niin sulla. Onko kyltti? Oh. Oota, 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 30. 30 tai 20. Joo, 30 se oli. Sieltä suoraan sulla. Ja takaisin vaan. Joo. Sitten mulle päin. Joo, sitten talon jälkeen niin mulle heti tästä tämän viime selkä tästä ysi. Tästä. Joo. Sitten sinne laitahan. Ja sulle päin. Suoraan. Joo, ja yhtyy siihen. Ja sitten menee tonne aivan päätyyn mulle. Aivan sieltä päädystä käy sulle 90. Siitä talon nurkille. Talon jälkeen, tämän varaston jälkeen, niin sulle vähän takavino. Ja menee radan ylitte siitä. Joo, suoraan radan ylitte. Ja ensimmäisen vasemmalle. Edelleenkin varmaan eka vasemmalle. Joo. Joo, sulle siitä suoraan. Ja mulle päin. Jep. Suoraan, suoraan, suoraan. Ja mulle päin. Ja mulle edelleen tästä tiukkaa, tiukkaa, tiukkaa. Ja sitten meneekö se sulle siitä heti sinne? Todennäköisesti. Sitten mulle päin täältä. Tänne näin. Joo, sitten suoraan. Ja täältä päädyltä vähän mutkittelua ja sulle takavinoa pyörii. Siitä ympyri takaisin päin. Joo, ja radalle. Ei varmaan ollut. Vähän vilahti. Vilahti. No, ota ja kierretään kapalla uuskörki. Oikaise siitä sitten, jos oli. Ei oo. Tai älä oikaisekaan, peruta vaan. Kato se siitä. Taitaa olla. Oh. 5-9. Joo. On hyvä peruutusvalo, saatana, kun näkee. Niin. Toi on hyvä pongaus nyt, kyllä saa. Joo, siitä vaan hanaanaan. Joo, ja sinne, niin sulle taakse. Jep. Ja rataa mulle. Suoraan, suoraan. Ja mulle päädystä. Ne aivan reunahan kiinni ja siitä mulle. No. Sitten yhden ylitte, toisen ylitte ja vähän etuvinoa sulle. Siitä etuvinoa sulle. Ja sitten taas tiukempaa etuvinoa tuolta seuraavasta. Mikä? 81.
lasi, yksi etuvino on sulle siitä jo. Ja sitten mulle menee tästä risteyksestä. Heti sulle. Tästä joo. Sitten lähtee pyöriin sulle pyöreelle. Sulle siitä. Eihän siinä ollut kylttiä, ei varmaan. Mulle päin. En tiedä. Ja pääuralle. Tässä. Joo. 75. Hetki pieni. Mulle päin pääuraa. Ja sitten heti pyöreelle mulle tänne näin. Tästä. Justiin se. Ja pitäis sulle päästä siitä se. Joo, ja sitten yhden ylitte. Joo, ja pääuralle menee. Ja vähän siitä pääurasta ylittää mulle etuvinoa. Elikkä tonne taaemmaks ja mulle tänne. Siinä on vaihtopistehetki. 74. Joo, siitä vaan niin pääuralle ja sulle. Sulle pääuraa. Se menee siitä 3/5. 3/2. 3/2 siis, joo. Ja tota niin vielä vaan. Ja odotas nyt ennen niin, se on tästä mulle. Taakse vai? Tää pyöree. Ja pyörit koko ajan tätä pitkin pyöreästi tänne. Niin, että tullaan siihen pääuralle taas. Koko ajan näin. Joo, edelleen tänne mulle päin. Siinä on joku. 81. Pääuraa mulle. Hetki. Noin, ja mulle pääuraa. Sitten meet vielä siitä suoraan. Tuo 3/2. No, mene sieltä. Joo, 3/2. Joo, joo. Niin joo, hyvä. 3/2 uusiksi. Niin. Joo. Sitten sinne niin suoraan edelleen. Mettän laitahan kiinni ja tuota, vähän matkaa ja mulle pyöreitä. Se on tota, vielä vaan suoraan tänne näin. Tätä reunaa ja sitten mulle pyöreille tähän. Tämä reu. Jutska. Ja pyörit tämän. 3/5. Joo, pyörit tänne näin uudestaan. Ja nyt mennään niinku ylitte sitten. Joo, sinne niin takauralle ja mulle. Jep, suoraan. Suoraan siitä etuvinohon. Joo, joo, joo. Sitten on vähän pitempi väli ja mulle 90 sieltä seuraava. Tästä. Joo. Jep. Sitten 3 risteyksen ja siitä 90 sulle. Semmonen isompi risteyshässäkkä, elikkä tästä sulle 90. Se. Tämä. Joo. Suoraan. Seuraavaan sulle etuvinoa tuolta vaan. Siitä etuvinoa sulle. Se. Mitä? Oliko se ne kyllä? Oli. Okei, hyvä. 3/3. Joo, sinne niin. Ja pyöreitä mulle tuolta sitten päädyltä. Aivan päätyy menee. Sieltä pyörii mulle päin. Ja tikku suorana tonne noin, tänne näin. Yes. Se. Vanaa. Sulta tulee 1 ja 2. No, mennä vaan vielä. Vielä vaan. Sulta pitää tulla 1 ja 2. Ota nyt pois tästä mulle sitten seuraava. Siitä. Heti mulle etuvino on seuraava. Siitä. Sitten yhden ylittäjä sulle etuvinoa. Se. Ja sitten mennään vähän kauemmaksi, 20. Suoraan. Se poi menee niinku mulle vähän tänne loivasti tästä. Tämä. Sitten sulle päin. Noin siihen risteykseen mulle päin. Vähän etuvino. Joo, justiin tämä loivempi. Siinä on vaihtopiste hetken, tiedä mihinkä menee. Mulle tänne, tästä. Sitten yhden ylittäjä heti sulle. Yhden ylittäjä sulle. Siitä suoraan. Muutama tulee ja sitten vasta niin etuvino sulle. Etuvino sulle, tossa näkyy vähän jälkeen sulle siitä. Se. Ja sitten heti mulle. Vähän tämä, niin tämä näin tässä. Joo, se justiinsa se. Ja sulle päin. Siitä. Se.
Ja mulle päättää tota tämä näin. Jep. Ja risteyksen ylitte siitä. Joo, suoraan seuraavaan mulle. 26. Seuraavasta mulle. Yhden ylitte ja mulle. Eikö sulle siis? Seuraava. Joo, sulle siitä seuraava. Joo, suoraan. Laitaa pitkin. Vähän taittaa mulle, sitten taittaa sulle ja heti mulle 90 vielä vaan. Tässä on pikku taito se mulle heti tästä. Jep, suoraan. Sitten kun sulta tulee takavinosta, niin sitten vaihtopiste. No mennä vaan. Sulta takavinosta vaihtopiste, niin siinä kohdilla mulle etuvino. Tota niin, niin se on tämä näin. Varmaankin näin. Ota tästä. Joo. Tämä ja sitten heti mulle. Tästä. Suoraan. Yhden ylitte, toisen risteykseen ja sulle etuvino. Siitä etuvino sulle. Tästä mulle. Joo, se. Suoraan. Päätyyn asti ja sieltä vähän sulle ja sitten mulle 90. Ja sulle sinne ja sitten taimmaisesta mulle 90 tästä. Suoraan. Laitaa pitkin. Aivan perälle. Sieltä mulle päin. Mulle etuvino kolmannesta. 1. Onko se tästä heti mulle etuvino? Sitten menee suoraan. Parin ylitte ja sulle 90. Se siitä. Se oli jo. Oli jo siinä. Joo. Ja sinne päädylle asti. 73. Ennen päätyä niin menee mulle etuviistoon. Olisiko tämä näin varmaan, joo, justiin näin. Taittaa päätyyn asti. Tostakin olisi, mutta... Ei, päätyyn te. Ja täältä mulle. Jep, ja mulle etuvino siitä. Ja heti sulle sitten perään. Se, että...